Mirja Mattias on konfliktien ratkaisun ja sovittelun asiantuntija. Hän työskentelee työnohjaajana ja yhteisösovittelijana ja on kehittänyt menetelmiä ja kirjoittanut erityisesti identiteettipohjaisten konfliktien ja vastakkainasettelujen käsittelyyn liittyvistä kysymyksistä. Sadan komitea myönsi hänelle rauhanpalkinnon vuonna 2020. Palkinnolla haluttiin nostaa esille hänen työtään polarisaation ja ennakkoluulojen purkamiseksi. Toivotetaan jälleen raikuvien aplodien saattelemana lavalle Mirja Mattias. Tervetuloa. Kiitos Jani. Ristiriidat ahistaa mua. Vaikka mä oon toiminut sovittelijana yli 10 vuotta ja ollut monenlaisissa konflikteissa mukana, niin ne ei ole muuttunut mulle helpommaksi henkilökohtaisesti. Mutta toki mun työ on opettanut mulle vuosien varrella aika paljon siitä, mitä ihmisille tapahtuu konfliktissa ja ehkä erityisesti siitä, että mitä ihmiset tarvii, kun on konfliktitilanteissa. Ja mä ajattelin, että tässä antirasistisen toiminnan kontekstissa on paljon tilanteita, jotka on konfliktiherkkiä. Tähän liittyy paljon ristiriitoja. Eka esimerkki, mikä mulla tuli mieleen, oli tällaiset tilanteet, missä joku loukkaa toista ja joku kokee siis jonkun teon tai sanan tai asian loukkaavana ja sitten toinen ei koe, että hänen aikomukset oli loukkaavat, joten hän ei myöskään koe, että hänen pitäisi kantaa vastuuta niistä, että miten se sana tai teko tai asia vaikutti. Ja sitten mä ajattelen myös nyt tänään tässä kontekstissa niin kuin, tekoja, joihin liittyy jonkinlainen vihan elementti. Eli jonkinlaiset uhkaukset tai solvaukset tai vihateot, viharikokset. Ne on niitä tekoja, joissa se ennakkoluulo tai vihamielisyys johtaa siihen tekoon ja toimii motiivina. Toki sitten myöskin ne kaikki meidän puuttumistilanteet, että jos me nähdään jotain ja puututaan, sekään ei ole yleensä kovin helppoa ja sujuvaa, vaan aiheuttaa ristiriitaa vähintäänkin oman itsensä ja pään sisällä. Näihin vihatekoihin liittyy myös tämä vihapuheasia, mutta se on vähän eri asia nyt, jos mä ajattelen sellaista vaikka rasistista huutelua tai jotain tuollaista tekoa. Vihapuhe sekoitetaan usein vihaiseen puheeseen, mutta ne on eri asia. Vihainen puhe on tunteilmaisua. Se saattaa olla lyömäase konfliktissa. Se ei välttämättä ole siis ideologista. Se saattaa olla vain sellainen, joka otetaan käyttöön ja sillä halutaan lyödä. Mutta niin kuin vaikka kiihdyksissä joku käyttäisikin rasistista ilmaisua. Mutta vihapuhe on sellainen kylmempi asia, koska vihapuhe ei välttämättä ole eikä kuulosta ollenkaan vihaiselta. Vihapuhe on itse asiassa rakenteellista syrjintää, jolla halutaan ylläpitää valtahierarkiaa ja jonka avulla halutaan pitää ulkona tietyt äänet ja tietyt mielipiteet, sellaiset, joita ei haluta mukaan siihen keskusteluun. Eli se on tavallaan pyrkimys ylläpitää jotain sellaista systeemiä, joka on eriarvoinen. Nämä vihaan perustuvat teot on aika triggeröiviä ja ne myöskin traumatisoi enemmän kuin muut teot. Ne ei kohdistu ikinä vain yksilöön, vaan ne kohdistuu koko siihen ryhmään, jota tämä yksilö edustaa ja jota kohtaan se viha ilmaistaan. Ne traumatisoi enemmän myös siksi, että ne on suora uhkaus ihmisen identiteetille ja olemassaololle, koska niiden uhriksi joudutaan vain siksi, että edustetaan jotain ryhmää. Ei esimerkiksi siksi, että oltaisiin itse tehty jotain tai oltaisiin väärässä paikassa väärää aikaa. Ja siksi mä ajattelen, että on tosi tärkeää, miten me reagoidaan tuollaisiin tekoihin. Mitä me pystytään tekemään, jotta me etenkin palautetaan turvallisuuden tunnetta, koska se järkyttää yleensä sitä. No sitten kolmas tyyppi näistä ristiriidoista, joita mä ajattelin tässä kontekstissa, on tällaiset ristiriidat, jossa erilaisuus tai identiteetit jollain tavalla on merkityksellinen asia. Jotkut kutsuu näitä kulttuurisiksi ristiriidoiksi, mutta useimmiten ne on kulttuuristettuja
ristiriitoja. Ja se tarkoittaa sitä, että kun konfliktiosapuolina on eri väestöryhmiin kuuluvat ihmiset tai eri kulttuuritaustoja edustavat ihmiset, niin me aletaan selittää sillä kulttuurilla tai sillä taustalla, että mitä tapahtuu. Me annetaan se merkitys sille, mitä tapahtuu. Ainahan kahteen eri ryhmään kuuluvien ihmisten konflikti ei millään tavalla liity se tausta tai identiteetti. Siinä saatetaan riidellä jostain ihan muusta asiasta. Mutta tällaisissa konflikteissa mä oon huomannut, että meidän omat ennakko-oletukset vaikuttaa usein siihen, mitä me havaitaan tilanteesta ja millaisia johtopäätöksiä me vedetään ihmisten tarkoitusperistä ja motiiveista ja ominaisuuksista sen perusteella. No, nyt kun mä puhun, niin teillä saattaa tulla mieleen joku semmoinen omakohtainen kokemus jostain ristiriitatilanteesta. Niin jos näin on, niin mä kannustan teitä peilaamaan tätä mun puhetta siihen tilanteeseen ja katsoa, tuoks tää uusia näkökulmia. Mä haluan ihan tähän alkuun heti antaa 2 työkalua, jotka on mun mielestä tärkeimmät työkalut ristiriitatilanteiden varalle. Eli sellaisiin tilanteisiin, joissa te ehkä ulkopuolisena joudutte mukaan, kun te esimerkiksi kuulette jostain tilanteesta te asiakkailta tai opiskelijoilta tai työkavereilta tai keneltä vaan. Ja mä haluan antaa nämä, koska näillä pääsee jo pitkälle. Mun kokemuksen mukaan ihmiset, jotka on konfliktissa, tarvii aina tukea ja apua. Ja sen tuen ja avun ei tarvitse tarkoittaa sitä, että me mennään toisen puolelle ja pidetään oikeana ja totena vain sitä yhtä näkökulmaa ja samalla asetuttaisiin sitä toista vastaan. Sitä tukea ja apua voi antaa myöskin kuuntelemalla ja ottamalla kummankin osapuolen tarina vakavasti. Ja mun kokemuksen mukaan niin se vakavasti otetuksi tuleminen on se, mitä ihmiset tarvii niissä tilanteissa. Kun joku kuuntelee, niin siitä tulee semmoinen olo ja tunne, että mun oma näkemys ja tarina tulee tässä tunnistetuksi, tunnustetuksi ja se voimaannuttaa. Tämä avoimen uteliaisuuden tila tarkoittaa sitä, että tilanteessa kuin tilanteessa pitäisi aina aloittaa puhtaalta pöydältä. Ei saisi koskaan asemoitua osapuolten yläpuolelle tai ajatella, että mä tiedän paremmin, mistä tässä on kyse. Tai mä ajattelen, että koska nämä on tällaisia, niin tämä johtuu tästä. Eli periaatteessa, jos haluaa auttaa ihmistä, joka on konfliktissa, niin ei tarvitse olla mitään etukäteistietoa hänestä. Etukäteistieto vaan lisää niitä ennakko-oletuksia. Ja niitä meillä kaikilla kuitenkin jo on. Joten niistä pitäisi olla tietoinen omista ennakkoluuloista. Se tietoisuus on nimittäin tosi tärkeää, jotta pystyisi toista asiaa toteuttamaan, eli puolueettomuutta. Puolueettomuus nimittäin on sellainen asia, joka lähtee ajattelusta ja sitten se ilmenee naamasta, se näkyy naamasta. Se on ilmeitä, se on sanoja, se on tekoja. Ja jos omassa mielessä tuomitsee tai epäilee ihmistä, niin kyllä sen huomaa. Silloin ei pysty auttamaan ihmisiä ratkaisemaan sitä konfliktia. Siihen omaan puolueettomuuteen pitäisi pystyä koko ajan kiinnittämään huomiota. Ja omaa toimintaa pitäisi pystyä reflektoimaan suhteessa siihen. Ja jos haluaa toimia puolueettomasti, se kannattaa aina sanoa ääneen ja sanoa monta kertaa. Ja myöskin kannustaa ihmisiä tuomaan esiin se oma kokemus siitä, jos ei koe puolueettomuutta sun taholta. Se kaikki rakentaa luottamusta. Mutta totta kai nämä aika yksinkertaisetkin 2 periaatetta, ne kuulostaa yksinkertaiselta, mutta niiden toteuttamista joskus haastaa muutamat asiat. Ne ei ole aina käytännössä niin helppoja. Nehän ei ole periaatteessa mitään tekemistä, ne on enemmänkin sitä olemisen tapaa. Ja joskus kuitenkin sitä tulee ottaneeksi kantaa ihmisten konflikteihin, vaikka ei olisi itse ollut paikalla. Ja ehkä siksi, että toisen osapuolen tarina kuulostaa samaistuttavalta itselle. Ja tästä me päästään nyt siihen polarisaatioon. Polarisaatio, se on vähän eri asia kuin konflikti ilmiönä.
Se liittyy ryhmäajatteluun ja tuottaa ryhmäidentiteettejä ja vahvistaa niitä. Koska jos joku määrittää itsensä meiksi, niin sitten muut on jotain muuta. Ja sitä ei voi aina valita, että miten sut nähdään. Polarisaatio on semmoinen prosessi, joka toimii tiettyjen peruslakien mukaan. Ja se tietyllä tavalla tempaa meidät mukaansa, jos me ei olla tietoisia siitä, miten se toimii. Se saa aikaan meissä tunnereaktioita ja harvoin sillä on tekemistä faktojen kanssa. Se liittyy tosi paljon tunteisiin, se liittyy ryhmädynamiikkaan ja se saa meidät toimimaan tietyllä tavalla. Se on asia, joka tapahtuu kaikissa ryhmissä. Se kuuluu elämään ja siinä on tosi paljon kyse siitä, että meillä on yksi iso perustarve, joka on kuuluminen johonkin. Ja jotta me voidaan kuulua johonkin, on tosi hankala kuulua johonkin abstraktiin asiaan. Vaan jotta me kuulutaan, niin me tarvitaan merkityksellisiä tapoja ja mahdollisuuksia liittyä toisiin ihmisiin. Ja miten me liitytään toisiin ihmisiin, niin me liitytään niihin keskusteluyhteyksien kautta, suhteiden kautta. Ja suhteita ei voi luoda kaikkiin teihin nyt vaikka yhtä aikaa. Niihin tyypillisesti siis me liitytään pienempiin ryhmiin ja sen kautta sitten yhteiskuntaan. Ja näillä pienemmillä ryhmillä on joskus erilaiset todellisuudet, on aina erilaiset näkökulmat. Se on tavallaan se normaali tila. Mitä sitten tapahtuu, kun polarisaatio lähtee liikkeelle? Vastakkainasettelut voi lähteä liikkeelle esimerkiksi jostain pienestä ristiriitatilanteesta, josta jää huono fiilis, huono maku suuhun, jota ei selvitetä. Tai jostain keskustelusta, jostain kritiikistä, jota joku saa, mutta ei halua ottaa vastaan. Ja tyypillisiä jakolinjoja sille on arvoihin, asenteisiin, elämänkatsomuksiin liittyvät erimielisyydet. Tai sitten just tällaiset kulttuuristetut ristiriidat. Polarisaatio vahvistuu joskus vahingossa, vaikka tarkoitus ei olisikaan polarisoida. Joskus me vaan niin kuin vaistomaisesti, niin kuin aloitin, otetaan kantaa johonkin asiaan. Siksi, että mulla on tapahtunut vähän samanlaista. Joten mä ajattelen, että mä tiedän, mistä siinä tarinassa on kyse. Sitten yksi asia, mikä polarisoi myös, on tämä koko meidän juttu, mitä me ollaan täällä tekemässä, antirasismi, antirasistinen toiminta. Sehän on vastaan asettumista. Ja tahattomasti, vaikka ei haluaisi asettua ketään vastaan, niin joskus se polarisaatio tapahtuu silti. Ja se tapahtuu siksi, että joku ryhmä tuo yhteiskunnalliseen keskusteluun jotain asioita, josta sitten aletaan kiistelemään. Sille ei voi mitään, vaikka tarkoitus ei ole olla ketään vastaan, niin se asia voidaan kokea näin. Ja koska tässä ei ole hirveästi faktoista kyse, niin sitten pitäisi vaan osata jotenkin asemoitua ja olla lähtemättä mukaan siihen peliin. Polarisaatio on sellainen kehityskulku, joka vahvistuessaan se aiheuttaa jännitteitä, se vahvistaa ennakkoluuloja, se rikkoo ihmisten ja eri ryhmiin kuuluvien ihmisten suhteita ja etäännyttää ja eriyttää ryhmiä toisistaan. Mä opin sanon tämän polarisaation viittomakielellä, se sanotaan näin. Se kuvaa hyvin, mistä siinä on kyse. Tämä kehityskulku on sellainen, että mitä enemmän me puhutaan niistä ryhmistä, niin sitä enemmän se ryhmäajattelu vahvistuu ja sitä enemmän me polarisoidaan. Vaikka me puhuttaisiin myönteisiä asioita jostain ryhmästä, niin se polarisoi silti, koska se pitää yllä sitä meidän mielissä olevaa ryhmäajattelua. Ja sitten kun se vastakkainasettelu on perusteltu vahvasti, niin sitten me ollaankin jo tilanteessa, missä tavallaan vihateot tuntuu oikeutetulta. Toinen on onnistuttu epäinhimillistämään. Etäisyys on kasvanut niin suureksi, että siinä ei ole enää tilaa minkäänlaisen suhteen luomiselle. Aina polarisaatiota ei vahvisteta pelkästään tahattomasti, vaan sitähän rakennetaan myöskin hyvin tietoisesti lietsomalla vihaa ja epäluuloa joitain ryhmiä kohtaan. Ja silloin sen vahvistamiseen käytetään vihapuhetta. Siksi kannattaa olla hirveän varovainen siitä, että millaisiin dialogeihin ryhtyy, kun näistä asioista on puhe. Koska
kaikki dialogi ei aina rakenna rauhaa. Kaikilla ei ole aina sitä intressiä olla dialogissa. No, jos me mietitään, miten ristiriitatilanteet syntyy ja lähtee liikkeelle, niin ne on sellaisia ehkä epämukavalta tuntuvia jännitteisiä tilanteita. Sä joudut yhtäkkiä johonkin sanaharkkaan tai jonkun hyökkäyksen uhriksi tai todistamaan jotain hyökkäystä tai johonkin kiivaaseen sananvaihtoon. Eli tässä kuvataan tuota tilannetta jännitteen kautta. Eli tulee yhtäkkiä joku semmoinen tilanne, pulpahtaa esiin. Kuitenkaan nämä ristiriidat ei koskaan synny tyhjästä, eikä ne ilmaannu tyhjästä. Hyvin usein siellä taustalla on jotain, joka on muhinut jo jonkun aikaa. Se on voinut muhia vuosisatoja, se on voinut muhia 5 minuuttia, se riippuu. Mutta siellä aina aluksi on kytenyt jotain. Eli se, miten nämä tilanteet eskaloituu, niin aina kytee jotain. Kytemisvaihe on sellainen, että alkaa tuntua epämukavalta. Alkaa tuntua siltä, että voiko sanoa, kannattaako sanoa esimerkiksi. Ja sitten kun ei voi, niin sitten tulee sellainen jännittynyt olo. Ja sitten se alkaa kiristää tunnelmia. Ja sitten kun tilanne on tarpeeksi kiristynyt, niin se eskaloituu ja kriisiytyy. Eli jos se sanaharkka on se ensimmäinen juttu, mikä tapahtuu, niin silloin meillä on jäänyt huomaamatta jotain. No, mitä sitten tapahtuu, niin jos me mietitään, että miten tämä tilanne etenee, niin se jännite on korkealla silloin, kun meillä on se tilanne päällä. Jos me ei päästä käsittelemään sitä tilannetta niiden kesken, ketä se koskee, jos osapuolet ei pääse keskustelemaan siitä yhdessä, eli rakentamaan uudestaan keskusteluyhteyttä ja suhdetta, niin se jännite jää olemaan. Ja jos tapahtuu paljon tällaisia pieniä juttuja, niin silloinhan se jännite jää korkealle. Ja kun se jää korkealle, niin se triggeröi yhä enemmän ja enemmän. Eli me tarvittaisiin sellaista keskusteluyhteyttä tällaisten tilanteiden jälkeen, jossa ensin rakennetaan hyvä keskusteluyhteys. Ja se, miksi me tarvitaan hyvä keskusteluyhteys, on, että päästäisiin tuohon kriisin 6. vaiheeseen, tunnistamisen ja tunnustamisen vaiheeseen, joka tarkoittaa siis sitä, että osapuolet keskustelee, saa tuoda esiin kaiken, mitä itse haluaa tuoda siitä tilanteesta, miten se on vaikuttanut omaan elämään, miltä se on tuntunut, mitä toivoo jatkossa, miten haluaisi sitten ratkaista sen. Koska se, mikä laskee sitten noita jännitteitä pysyvästi, on se, että tulee tunnistetuksi ja tunnustetuksi sen oman näkökulman kanssa. Ja siitä voi sitten seurata sovinto. Meidän on hyvä osata tunnistaa nämä tilanteet siksi, että me osattaisiin tehdä oikeanlaisia asioita oikeaan aikaan. Eli silloin, kun on kriisi päällä, niin ei ole hyvä keskustella. Silloin tilanne täytyy turvata. Niin kauan kuin mitään liian vakavaa ei ole tapahtunut, me voidaan ennaltaehkäistä. Ja sitten tuollaisten kriisien jälkeen tosiaan pitäisi päästä siihen kasvokkaiseen keskusteluyhteyteen. Ja jos jotain voi oppia sovittelusta, niin se tunnistamisen ja tunnustamisen vaihe on se tärkein. Sovittelussa siihen päästään niin kuin luottamuksellisen dialogin tiettyjen kysymysten käsittelyn jälkeen, niiden tarinoiden kertomisen jälkeen. Mutta siitä voisi oppia myös sen, että miten me voitaisiin ennaltaehkäistä tällaisten tilanteiden kärjistymisiä. Se, mikä ennaltaehkäisee näitä, on kaikki, mikä luo sellaisia kunnioittavia ja symmetrisiä keskusteluyhteyksiä ja suhteita sellaisella tavalla, että ihmiset saa itse määritellä itsensä ja tulla tunnustetuksi sellaisena kuin ne on. Ja siihen pyritään nyt tällä väestösuhteiden rakentamisella ja väestösuhdepolitiikalla. Eli ihmisten välillähän ei voi pakottaa sellaisia hyviä suhteita, mutta aina voi tehdä sellaisia toimintatapoja ja prosesseja, jotka mahdollistaa sen, että ihmiset tulee yhteen. Ja nyt jos puhun esimerkiksi vihateoista ja aina ei saada ihmisiä kasvokkain keskustelemaan, niin on tosi tärkeää, että jostakin tulee se tunnustetuksi tulemisen kokemus, koska sitä kautta sit ihmiset pääsee eteenpäin.
Mä halusin tuoda tähän viimeisen dian tästä radikaalista kuuntelusta. Ja se on joskus parasta, mitä voi tehdä ja antaa toisille. Eli ei tarvitse tietää mitään, ei tarvitse olettaa mitään. Voi vaan istua alas ja kuunnella. Eli ollakseen radikaali ei oikeastaan tarvitse tehdä kuin istua ja olla hiljaa. Ja ehkä luvata itselle vaan sen, että okei, tämän tilanteen jälkeen mä käsittelen mun nämä omat tuntemukset läpi. Mä suosittelen kokeilemaan. Kiitoksia.